Gustavin ruokamatka Gustaviin 18.–19.5. järjestetään Gustavi Lotholmassa tapahtumahallissa. Tänne on kerätty parikymmentä alueen ruokatuottajaa, alkutuottajia, musiikkia, tietoiskuja saman katon alla, ja täällä pääsee tutustumaan gustavilaiseen ruokakulttuuriin. No, tää on silti hienoa, että tässä tuodaan kaikki ne, mitä ihmiset kaipaa, eli tuodaan se luomu, tuodaan se lähiruoka ihmisten saataville ja tietoisuuteen. Mun mielestä näillä kulmilla ei ole tämmöistä ennen ollut. Tästä tuli ihan perinne, jokavuotinen juttu. Täällä kokoonnutaan ja maistellaan ruokia toinen toistemme kanssa ja vietetään hauskaa aikaa.